Radio Nostalgia. Iltalehden uutiset. Uutiset toimittaa Sarjanne Tähtivaara. Elinkeinoelämän keskusliitto arvostelee lakkoilevaa ilmailualan unionia. Lakon vuoksi Finnair on perunut noin 100 lentoa perjantailta. Perumiset koskevat kotimaan lentojen lisäksi suurta osaa Euroopan lennoista. Elinkeinoelämän keskusliiton työelämäasioista vastaavan johtajan Ilkka Oksalan mielestä ilmailualan unioni vaarantaa lakkoilullaan orastavan kilpailukyvyn ja työpaikat. Kiista koskee runsasta 400 ilmailualan unionin jäsentä, jotka työskentelevät AirPro Oy:ssä. Tukilakkojen piirissä on noin 2000 työntekijää. Hammaslääkäriäitinsä murhasta syytetty mies on määrätty pakkohoitoon. Helsingin käräjäoikeus katsoi 20-vuotiaan miehen syyllistyneen äitinsä murhaan ja huumausainerikokseen, mutta syyntakeettomana hänet jätettiin tuomitsematta rangaistukseen. Mies määrättiin hoitoon Niuvanniemen sairaalaan. Helsingin käräjäoikeus määräsi miehen korvaamaan siskolleen kärsimyskorvausta 10 000 euroa ja lähes 4 000 euroa oikeudenkäyntikuluja. 63-vuotiaan hammaslääkärinaisen murha tapahtui perheen kotona Helsingin Lönnruutin kadulla kesäkuussa 2016. NHL-kiekkoilija Sebastian Aho on saanut ylistystä taidoistaan. Sebastian Aho oli viime yönä kentän päällikkö, kun Carolina Hurricanes kohtasi New York Rangersin voitokkain lukemin 4-3. Suomalaishyökkäjä teki 2 maalia ja sai 1 syöttöpisteen. Pelin jälkeen Aho sai vuolaita kehuja Carolinan päävalmentajalta Bill Petersiltä. Valmentaja kehuu joukkueen verkkosivuilla suomalaiskiekkoilijan peliälyn olevan eliittiluokkaa. Tulokaskaudellaan NHL:ssä Aho on tehnyt kaikkiaan 20 maalia. Ja supersuosittu televisiosarja Game of Thrones palaa ruutuihin. Sarjan 7. kausi nähdään HBO-kanavalla 16. heinäkuuta alkaen. Ohjelman uuden kauden aloitusajankohta julkistettiin torstaina Facebookin live-lähetyksessä. Lisää uutisia osoitteessa iltalehti.fi.